15. Neljännestä lähdöstä käyntiin Toto 64 Espoon palkinto- ja divisiona finaalit lauantaina 2. maaliskuuta. Nimikko lähtöryhmä lämmin versille 2100 metriä pois numero 7 Valentina D ja 8 Frosty Wise. Lopfyra Toto, 64 first avdelning, struk nummer 8. Lähtöauto liikkeelle starttiin matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään 4 Amaretto Scoop vauhdilla liikkeelle havittelemaan kärkipaikkaa ja hakee johtopaikan, kun mennään ensimmäiseen kaarteeseen. Hyvin on avannut myös lähdön suosikki 1 Wilhelm Nash, mutta se nyt johtavan kannassa. Kakkosuosikki 3 I'm Just a Sun puolestaan nyt vauhdilla johtava rinnalle ja kyselemään kärkipaikkaa, kun mennään ensimmäistä kertaa takasuoralle. Tuo kärkipaikka on irtoamassa suosiolla. Näin 3 I'm Just a Sun johtoon 4 Amaretto Scoop sen kannoilla ja 1 Wilhelm Nash jatkaa 3 sisällä takanaan 2 Fire Spruce. Takasuoraan mennään ja avaus puolikkaaksi kellotetaan 11.0. Räväkkä avaus Toto 64 avaukseen. 10 Flynn Boko etenee toista rataa ensimmäisenä, sen takana 6 Dream Bow. Viidennessä sisällä on 9 Fakir Victor ja sen takaa nostaa kolmanteen ulos 5 Invantaggio. Takakaaretta mennään, runsaat 1300 metriä matkaa maaliin. 3 I'm Just a Sund on rauhoittanut kärjessä selkeästi vauhtia. 4 Amaretto Scoop on sen takana. 10 Flynn Boko Amaretto Scoopin rinnalla. Sen takana toisena toista rataa 6 Dream Bow. Suosikki 1 Wilhelm Nash on kolmannessa sisällä ja on vailla kiritiloja tällä hetkellä. 3 ulkona 5 Invantaggio. Etusuoraa tullaan ja 1000 metriä aikaan 15.0. 9 toista mentiin toinen puolikas, viimeinen kierros käynnistyy. 2 Fire Spruce 4 sisällä, 9 Fakir Victory sisärataa viimeisenä. 3 I'm Just a Sund hallitsee kärjessä tilannetta. 10 Flynn Boko tulee toista rataa ensimmäisenä. 4 Amaretto Scoop seuraa johtavaa. 1 Wilhelm Nash on kolmas sisällä. Se rinnalla toisena toista rataa 6 Dream Bow. 3 ulkona 5 Invantaggio. 4 sisällä 2 Fire Spruce ja 4 ulos on nostanut 9 Fakir Victory. Kun mennään viimeistä kertaa takasuoraan Toto 64 pelin avauksessa. 2 Suosikki 3 I'm Just a Sund on kärkipaikalla ja sen nimiin kolmannen puolikkaan väliaika on 14.0. Toiselta väsyy 10 Flynn Boko, sitä ohittaa 6 Dream Bow ja on etenemässä johtava rinnalle. 4 Amaretto Scoop jatkaa johtavan takana. 1 Wilhelm Nash edelleen voimissaan pussissa kolmannessa sisällä, sillä 5 Invantaggio tulee vahvasti kolmatta takanaan. 9 Fakir Victory. Nyt nostaa Wilhelm Nash toiseen ulos, kun on runsaat 300 metriä matkaa maaliin. 3 I'm Just a Sund hallitsee keulassa. 6 Dream Bow tulee puolittain sen rinnalla. 4 Amaretto Scoop johtavan takana. Aivan paketissa 1 Wilhelm Nash, sillä 5 Invantaggio kestää kolmannella. Loppusuoralle tullaan ja 5 I'm Just Sund jatkaa, 3 I'm Just Sund jatkaa kärjessä ja Erkane on selkeä ykkönen. 4 Amaretto Scoop tsemppaa hyvin, pitää kakkossia ja kolmanneksi 6 Dream Bow, ykkönen on 3 I'm Just Sund. Viimeiset 500 metriä, 13.0, 13.0, sista 500. Ja tästä hetkestä 10 minuuttia esittelyyn lähtö numero 5. 10 minuuttia till filering lopp 5. Ja voittaja lähtöön 4 Toto 64 avaukseen on numero 3 I'm Just a Sund ajalla 14.4. I'm Just a Sund otti eleettömän oppikirjamaisen voiton suorastaan, mutta mielenkiintoisia käänteitä. Ensinnäkin avauspuolikas.
kerro lähtökiihdytyksestä ja lopulta keulapaikan hakemisesta. No joo, että ei siinä ekoilla askelilta oltu nopeampia tuota, että siinä lähti tuo Jyrkillä hevonen tosi kovaa ja Arikin koitti lähteä, mutta tuota, sitten ajateltiin, että jos Jyrki pääsee keulaan, niin voisi siltä keulapaikasta saada ja päästiin tiputtaa siihen toiselle radalle ja sitten tuota, kun päästiin keulaan, niin saatiin ruveta sen jälkeen sitten vauhtia ottaa pois vähän. Hevonen on välillä vaikuttanut hyvinkin meneväiseltä, mutta kuinka hienosti se tänään sitten rauhoittui? No kyllä, sitten tosiaan niin siinä se alkoi sitten rauhoittua ja ei ollut mitään ongelmaa, että sai ruveta säätellä vauhtia siinä ja hevonen oli koko ajan kyllä hyvän tuntoinen käteen. Loppusuora näytti tyylittelyltä. Mites jäikö siellä olien korretkin vielä tulevia vuosia ja päiviä varten? No joo, korvia ei tarvinnut eikä silmälappuja vedellä, että ihan tarkkailtiin siinä takana olevaa hevosta ja sitten tosiaan pikkusen annoin löysiä hevoselle tuossa lopussa, niin se kyllä sitten erkani siinä, että oli helppo voitto. Onnittelut. Kiitos. Voittaja esittelyyn saapumassa neljännen lähdön Toto 6 nelosen avauksen Espoon palkintoa Divisional Finalit lauantaina 2.3. Mikkelahden voittaja numero 3 I'm Just a Sund. Ohjaksissa Antti Teivainen, Kaisa Toivonen valmentaa, Toto Champion Stable Lohjalta on omistaja ja Erik Sundtrotting AB Ruotsista kasvattaja. Voittoaika 14.4. Lämpimät onnittelut. Voittaja onnittelemassa Vermon totomyöjät Pia Santalahti ja Hannu Saarikettu. Ja näin sitten voitto ja kierrokselle vielä I'm Just a Sund, mutta seremoniat voittajakehässä jatkuvat. Hyvä yleisö, voittajaköhässä on tällä hetkellä ravikokemusta kaikkiaan 50 vuotta. Vermon Ravirata Oy onnittelee totomyyjiämme Pia Santalahtea ja Hannu Saarikettua, jotka ovat palvelleet asiakkaitamme ravirataa pitkän ajan aina erittäin isolla iloisella ja isolla asenteella. Piala työvyösiä Vermossa tuli tammikuussa täyteen 20 vuotta ja Hannulla nyt helmikuussa 30 vuotta. Pia ja Hannu onnittelemassa on myös Vermon toimitusjohtaja Heikki Häyhä sekä Vermon totohenkilöstön esimies Ari Korte. Tulojärjestys neljänteen lähtöön Toto 6.0 avauksen on 3 I'm Just a Sund, 4 Amaretto's Coop, 6 Dream Bow, 3, 4, 6, 3, 4, 6, Ordningsfölden i mål. Ja Toto tulosta sitten tuohon neljänteen lähtöön Toto nelosen avauskohteeseen. Siinä tulojärjestys siis 3-4-6, voittaja kerroin 2-49, sijakertoimituksia 34-1-79 ja 2-91, kaksari kerroin 7-26, vaihto 19 569 euroa. Totoresultaat Lop Fyra, Vinderotse 2-39, Spelbo Pats 1-34, en 79 och 2-91, Tvilling 7-26. Omsättning 19 569 euroa. Ja sitten otetaan Toto 6.4. hieman tietoon, että mitä on ensimmäisen kohteen jälkeen. Siinähän voittaja oli avauskohteessa numero 3 I'm Just a Sund. Sen peliprosentti oli 35.
ja arvo avauskohteen jälkeen on 1 euro. Vaihto 214 228 euroa ja 40 senttiä ja jakosummasta 39 238 036 senttiä. Ja vajaat 4 minuuttia esittelyyn lähtö numero 5. Knapp 4 minuter till defilering, lopp 5. Esittelyyn 3 minuuttia, 3 minuuttia till defileringen.